myymälä on liiketalousalan opiskelijoiden oppimisympäristö, eli he saavat siellä niin kuin tavallaan ensimmäisen kosketuksen tuohon asiakaspalveluun ja kassan käyttöön, hinnoitteluun ja no, ennen työssä oppimista ja pääsee harjoittelemaan siellä. Ja sitten Ilovakka-kaupassa on tämmöinen teemana, tämmöinen, että se on ekologinen, tai yritetään, että tuotteet olisivat mahdollisimman ekologisia ja tämmöistä kierrätystä suositaan. Että. Ja tarkoitus olisi, että suurin osa tuotteista saataisiin täältä meidän omasta oppilaitoksesta eri aloilta. Me avattiin silloin marraskuussa se 2 vuotta sitten. Ja 2 vuotta suurin piirtein se on ollut. Erilaisia tekstiilituotteita ja pussukoita ja läppärilaukkuja ja essuja ja kasseja ja teepaitoja. Sitten meillä on keramiikkaa vielä jonkun verran myytävänä. Meillä oli silloin aikaisemmin Louen keramiikkapuoli. Ja puupuolelta on joitakin tommosia lasten pöytiä ja tuolia ja tarjottimia. No, Ilovakka on Tekevä Lappia-osuuskunnan ylläpitämä sillä tavalla niin kuin taloudellisesti. Vaikka se sitten toisaalta niin kuin meidän liiketalousala sitä pyörittää tätä Ilovakka-myymälää, mutta sinnehän voi oppilaat tehdä siis. Ja me haluttaisikin, että siellä on mahdollisimman paljon oppilaiden omia töitä. Eli oppilaat saa sitten sitä, mitä jää sitten niin kuin myyntituottoa, niin sen palkkana sieltä. Että ne menee oppilaille ja sitten ne, mitä on tuolta eri koulutusaloilta noita tuotteita, niin sitten ne menee sinne koulutusalalle ne tuotot. Että aika vähän, meillä on sellainen pieni marginaali sitten siinä, minkä tuo se osuuskunta ottaa itselle siitä välistä. Minkälainen on Ilovakan työskentelijän perussuunnan työpäivä? No, aamulla, kun tullaan tuohon liikkeeseen, niin laitetaan valot päälle ja tuo mainostaulu ulos ja sitten lasketaan kassa, että se täsmää ja laitetaan rahat kassaan ja semmoiset käynnistystoimenpiteet. Ja sitten jos on uusia tuotteita tullut, niin hinnoitellaan ne. Laitetaan hintalaput ja laitetaan ne tuotteet paikalleen.